Saanko mä häiritä täältä muimaan Lauri, keitä te ootte? Fanni! Nimeä kysyn. Jonna Riikka! Hei, mitkä tunnelmat? Ihan minuutti varmaan. Aivan järjettömän hyvät. Mä olin silloin, kun Suomi voitti 2. Katsotaan mikä on tunnelma. Heti ensimmäisenä ottelun päättymisestä oli minuutti. Paperit tulivat tänne hyvin sajaan. Nyt siellä on jo parikymmentä ihmistä. Vesi ei ole ollenkaan enää kylmää näköjään. Ensimmäisten mielestä se oli. Mutta nyt äijät on sen verran puutuneita. Täällä on aikamoinen meteli päällä. Tuossa 20 metrin päässä on tuollainen pitkä saunarekka, josta musiikki raikuu.